Hyvää huomenta maailma. Lempi antaa teille aamuhymyyt siitä. Tuu. Missä mun unikaveri? Sieltä se tulee. Sehän on meikäläisellä vapaa päivä. Lempi, minkälainen keli on minun vapaa päivänä? No aurinko paistaa tietenkin, kun haloska on lomalla. Laitetaan tuosta pomperitakki päälle, niin kylillä kahtoo, että on se melkoinen rokkari, saatana. Laitettiin tuonne nuo tuolit, niin kommentoikaa alapuolelle, että onko hyvännäköinen vai eikö ole hyvännäköinen. Ei täällä kyllä mikään lämmin keli, mutta on täällä ihan helvetin hieno keli. Aurinko paistaa ja pilveten taivas. Ai että, mikäs tässä jallitellessa eteenpäin päin. Mitä sä touhaat nyt? En mä lähtenytkään töihin, niin kuin sä varmaan luulit. Mikä temppu tämä oli? Katsopa nyt silmi. Mikä juttu? Noniin, tuupas pois. Noin. Joo, ja seuraavaksi sitten aamurutiineissa on tuota, tää uuden tatuoi, niin se on tuolla piilossa vielä, en paljasta minkä näköinen se on, niin puistan sen ja laitan siihen tuota rasvan päälle, mutta tuossa on nuo kaikki vanhat tatuoinnit ja eipä paljastetakaan vielä sitä uutta, näytetään vasta hetken päästä. Sen verran voin paljastaa jo nyt, että se jatkuu tästä ylöspäin. Se on aivan saakelihien, pakko myöntää. Niin kuin on tää entinenkin. Sitten punnittaa seuraavaksi kaurahiutalulle. Semmonen mukava setti tästä. Noi. Vielä vähän. Joo, siinä. Aivan soppeli. Puurannossa eikä mikään olisi, jos siihen mustikoita laittaisi. Ne on pakollinen. Päätyrni keittoo puuron päälle. Noi. Ja se on Nikon puuron valaamis. Kaikista tärkein, eli kahvinkeitin päälle. Noniin, ruppeahan tiputtamaan. Sitä hyvääsikin. Ja nyt ei kun aamupuron kimppuun vaan. Ja sitten otin tuohon vielä vähän mansikoita herkuteltavaksi vähän niin kuin jälkiruoksi. Kyllä tällä aamupalalla aika pitkälle pärjää, mutta no eihän tällä pärjää kuin 2 tuntia oikeasti. Mitä mä nyt huijaan teitä? Nyt sillä porukka täpisi, että milloin se näyttää sen tatuoinnin, kun se on laittanut otsikoista uusi tatuointi. Kaikki on sanottu, että perkele, näytän jo. Kaikki aikanaan. Maltetaan. Tässä just sitä vaan yltsin, kun on niin hyvä keli pihalla, että sitten kun on saanut nuo tiskit laitettua, että aloitanko sittenkin tuota, tämän päivän tuota pemaarin sisältä puhistamalla vai ruppeeko tekemään jo ruoan. En tiedä, olisiko ruokatunnin aika vai pitäisikö lähteä nyt sittenkin tuota pemaarin puhistamaan. Tai aloittaa kyllä pemaarin puhistamalla, tulla sitten laittaa ruokaa. Otetaan tämä pemaarin siivousurakka ihan roskien keräämisellä. No ei tällä nyt hirveenä tarskaa, mutta on tällä jotta vähän eteenpäin, niin saattaa samalla aurinkoa kuin imuroi. Matot hurraatetaan pestää siitä ihan ekkuna. Ei kun imuri kätteen vai töihin. Oi sakeli. Huhuhu. Se on pakko myöntää, että on se mahtava kahto omaa käden jälkeen, kun se auto kiiltää. Voi vitsi viekö. Tänne päin vaan yhteenottoja. Kyllä voi sanoa, että tulee puhasta jälkeen. Kaatokaa nyt saatana. Nahka kiiltää. Se on 6 auto taas. Ai et. No joo, nyt mennään takaisin sisälle ja lähdetään tekemään ruokaa. Ja sen jälkeen mä paljastan teille sen mun tatuoinnin. Eli koko videon koho kohta odottaa vielä teitä. Tämän päivän työväline. Kamerateline ja imuri. Tätä 3 päivälle ruuat valmiin. Saako sitä edes auki, saatana oppa? Hei, Tsenare! Mitä kuningatar? Pyöri ylöspäin, rolleri vaan. Hei. Ennen kuin rupeaa ruokaa laittamaan, niin totta kai, meidän kasvihuone esittely, että millä mallilla meidän kasvit on. Siellä ne meidän kasvit kasvaa, että sieltä ne pikkuhiljaa chilit on noussut ja en tiedä mitä muita yrittäjä tuolla on. Ja siinä ne kipot ottaa ruokia, että työevät valmiis loppuviikkoa varten. Just tuossa laskimella laski, että 690 grammaa makaroonia menee 3 päivään. Ihan hyvästi saa nyt vettä. Voi sanoa, että on ihan mukavasti niin kuin tuota makaroonia, että pikkusen pelottaa menneekö ne kaikki ees nuin. Äkkinä niin katsoo tuon mun makaronimäärä ja jauhelihamäärä, että minä tekisin suurperheille ruokaa, mutta tulinen vohki tuonne
jauhelihan. Ai, kun tulee hyvään. Hyväskään. Katsotaanpa mitä minun keittiövaaka sanoo, että paljon se painaa. 542 grammaa. No, pikkumättö. No niin, tervetuloa Nikon ruokapöytään. Tänään on ruokana makaronia, vokkia, jauhelihaa ja vettä. Mutta nyt mennään itse sitten asiaan, eli tatuoinnin esittely. Siinä ei ole vähän näkyys, mutta... Elikkäs tässä on ihan minun ensimmäinen tatuointi ja se otin tosiaan Ateella. Ja... Sitten kävin välissä ottamassa tuon toisella, mutta tuon ruusun Atte teki kesällä ja sitten tuon kompassi. Siihen lähdettiin sitten suunnittelemaan aallokkoa ja aallokon loputtua tulee majakka. Ai saakeli, tämä on kyllä niin hieno kokonaisuus, että kyllä kelepa. Kaikille iso voin suositella. Harrok Tato Atte tekee hyvää jälkeä. Tuonne jäi vielä pikku aukko, mutta se täytetään sitten tulevaisuudessa. Henkilökohtaisesti itse on kyllä tosi tyytyväinen näihin tatuointeihin. Käsi rupeaa olemaan pikkuhiljaa aika täpissä niin sanotusti. Nyt ei muuta kuin rasvan laittoon ja tää video oli oikeastaan aika lailla tässä. Että kiitos kun katsot. Se on halosin Niko. On semmonen soppelikerros rasvaa pinnassa ja ei kun parannusvaihe alkaa päälle.